Kuinka paljon kaikki perusasiat maksaa täällä Thaimaassa verrattuna Suomeen? Olut baarissa on noin 7 € Suomessa ja 2,5 € Thaimaassa. Yksi yö hyvätasoisessa majoituksessa Suomessa noin 120 Thaimaassa 30. Thaimaalainen perinneruoka Pad Thai Suomessa 14 € Thaimaassa 2 €. Tunnin hieronta Suomessa 60 Thaimaassa noin 6 € ja tässä ei tarkoiteta mitään iloinen loppuhierontaa. Mopon tai skuutterin vuokraus päiväksi Suomessa 35 € Thaimaassa 5 €. Hyvän kokoinen reissubudjetti tänne on semmonen 1200 € kuukaudessa. Tervetuloa Thaimaaseen. Mitkä on yleisimmät turistikusetukset täällä Thaimaassa? Bussikusetus, eli sä ostat bussilipun joltain bussifirmalta ja laukut menee kaikilta turisteilta sinne tavallaan ruumaan sinne alas. Ja sit kun se bussi lähtee liikenteeseen, niin siellä on yksi paikallinen jävä siellä laukkujen seassa ja sen matka-aikana se kyylää kaikki laukut läpi ja ottaa arvotavarat omaa takataskuun. Skootterikusetus, eli sä meet vuokraa skootteri joltain vuokraamolta ja sit kun sä palautat sen, niin ne väittää, että sä oot aiheuttanut siihen vikoja, mitkä oli siinä jo valmiiksi ennen kuin sä aloit vuokraamaan sitä ja ne pyytää maksua uusista osista. Se on kiinni tänään kusetus, eli sä oot menossa katsoa jotain suosittua turistinähtävyyttä ja paikalliset tyypit sanoikin sulle siinä portilla, että tää just tänään sattuu olemaan kiinni. Ja sitten ne ystävällisesti vie sut ilmaiseksi tuktukilla tai jollain vehkeellä niitten Fredin koruliikkeeseen shoppailemaan kalliita feikkikoruja. Käy osallistuu tonnin matkalahjakorttiarvontaa, linkki löytyy mun profiilista. Kuinka paljon kaikki perusasiat maksaa täällä Thaimaassa verrattuna Suomeen? 1 litra bensaa, Suomessa 1,80 €, Thaimaassa 1,15 €. Rahan nostaminen pankkiautomaatista. Suomessa 0 €, Thaimaassa mä nostin noin 500 € bateja ja se palvelu maksoi pelkästään noin 18 €, eli aika kallista. Pieni keskiolut kaupassa, Suomessa 1,20 €, Thaimaassa myös 1,20 €. Noin 5 km matka taksilla, Suomessa 20 €, Thaimaassa riippuen vähän paikasta, mutta karkeasti 5 €. Halvin mahdollinen majoitus hostellissa. Suomessa 20, Thaimaassa noin 4 €. Tyylimoka Thaimaassa, eli mitä ei kannata turistina tehdä täällä. Osoita jalkapohjilla paikallista. Jalkapohjat katsotaan ihmisen saastasimmaksi elimeksi ja niillä osoittaminen on vähän sama kuin sä näyttäisit suoraan keskisormeen toiselle ihmiselle. Astu rahan päälle. Kaikissa rahoissa on kuninkaan kuva täällä ja kuningas pidetään suuressa arvossa ja rahan päälle astuminen ei ole hyvä juttu. Ja kannattaa myös välttää rahojen turhaa rypistelyä. Käyttäydy huonosti transsukupuolisia kohtaa. Thaimaassa on tosi paljon transsukupuolisia ihmisiä, se on täällä täysin hyväksytty ja normaalia. Jos sä oot homofobinen tai kapeakatseinen tämän asian suhteen, niin ei kannata edes tulla Thaimaahan. Suutu julkisella paikalla. Malttinsa menettänyt ihminen menettää samalla myös kasvonsa. Itkeminen on myös suuri heikkouden merkki täällä. Hymyile mahdollisimman paljon. Vaikka se on meille suomalaisille välillä vaikeeta, niin hymyily on ehkä tämän maan tärkein sosiaalinen ele ja sitä kannattaa harrastaa niin paljon kuin pystyy. Näillä eväillä ei muuta kuin tervetuloa Thaimaahan. Kuinka pienellä rahamäärällä sä pystyt minimissään reissaa Thaimaassa? Majoituksen saa halvimmillaan femmal per yö, eli 150 kuussa. Safkaa menee halvimmillaan 10 € päivässä, eli noin 300 € kuukaudessa. Tossa välttämättömät ja sit paikasta toiseen liikkumiseen, matkalippuihin ja muuhun hurvitukseen kannattaa 150 kuukaudessa varata. Eli sä pystyt halvimmillaan reissaamaan Thaimaassa 600 € kuukaudessa. Toi ei sisällä lentolippui, joten ei muuta kuin toimeentulotuelle ja Thaimaahan. 4 asiaa, mitkä täällä Thaimaassa on täysin päinvastoin kuin Suomessa. Täällä hymyillään tuntemattomille jatkuvasti. Hymyily on Thaimaassa ehkä kaikista tärkein sosiaalisen kanssakäymisen ele. Hellyyden osoitukset julkisilla paikoilla ei ole täällä ok, eli pussailu ja kaikki muu kähmiminen pitää jättää sinne hotellihuoneen puolelle. Mä lensin kerran baarista pihalle, kun joku mimmi hyökkäs huulineensa mun kimppuun ja poke tuli sitten ja heitti meidät molemmat ulos. Täällä ei voi käyttää paperia pyyhkimiseen ollenkaan, joten perse pitää huudella tämmöisellä vesipyssyllä. Täällä on vasemmanpuoleinen liikenne. Nyt maistetaan oudoimpia tuotteita, mitä thaimaalaisista kaupasta löytyy. Ja ensimmäisenä meillä on tämmönen. Eli tää on jonkin sortin kuivattua mustekalaa isketty tommoseen hauskan näköiseen pussukkaan. Mä avasin tää jo valmiiksi. Haju on ei kovin hyvä, siis vähän märältä koiralta haisee. Otetaan testi. Tää on tämmönen. Tää on niinku mustekala. En tiedä, onko tässä joku mauste. Aika semmoista sitkeetä.
oikeastaan ihan ok alkumaku. Jälkimaku vähän semmonen pilaantunut äyriäinen. 2/5. Seuraavana maistetaan tällaista, eli tää on kuivattu merilevää. Tää on sama mitä on sushin ympärillä käsittääkseni, mutta tää on kuivattu, mistä on tehty tämmöstä vähän niinku snacki tyylistä tavaraa. Tämmönen. Onks tää mukaan olla hyvää tämmösenä? Testata. Tosi rapea. Suun tuntuma tosi ees. Ihan kuin sipsiä söis. Tää on oikeastaan ihan jees. Jos on silmätkin, niin mä en erottaisi tätä normaalista perunalastusta. Tää on hyvä. 4/5. Ja sit vielä bonustuote. Tämmönen juoma, missä on tommosia ihme palluroita seassa. Maistetaan. Hyi hön. Tää on tämmöstä liejuu. Hyi saatana. Tää on ihan täyttä. Hyi. Tää on ihan paskaa. 0/5.